Tervetuloa Biologian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä biologisia kielioppirakenteita drilliharjoituksina. Toistan jokaisen drillin 2 kertaan. Jälkimmäisellä kerralla sinun tulee toistaa drilli mukana. Opettaja opetustoimeen raatamaan. Käypäähän me nyt genetiikkaa kaatamaan. Opettaja opetustoimeen raatamaan. Käypäähän me nyt genetiikkaa kaatamaan. Sylkisuustansa roiskuen hän kostuttaa. Kuivankin ilmapiirin sen sulostuttaa. Sylkisuustansa roiskuen hän kostuttaa. Kuivankin ilmapiirin sen sulostuttaa. Emäksiä sojottamaan jos saatteja. Niihin kiinni sokereita fosfaatteja. Emäksiä sojottamaan jos saatteja. Niihin kiinni sokereita fosfaatteja. Rynnätkää molekyyliä videoimaan. Opitte juuri nukleotideoimaan. Rynnätkää molekyyliä videoimaan. Opitte juuri nukleotideoimaan. Opettaja raivoissaan autoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan autoo näitä aivoissaan. Funky, funky, yeah, yeah. Funky, funky, funky. Tumassa ellei käynnistyisi geenejä. Solulle siitä seuraisi migreenejä. Tumassa ellei käynnistyisi geenejä. Solulle siitä seuraisi migreenejä. Hölmönä solu raapisi kai pohjettaan. Vailla proteiinin rakenne ohjettaan. Hölmönä solu raapisi kai pohjettaan. Vailla proteiinin rakenne ohjettaan. Syvästi lämmittää sen tumaa sykkivää. Ohje joka on DNA:ssa kytkivää. Syvästi lämmittää sen tumaa sykkivää. Ohje joka on DNA:ssa kytkivää. Niin DNA kuin RNAkin villisti on rakenteeltaan nukleotidillisti. Niin DNA kuin RNAkin villisti on rakenteeltaan nukleotidillisti. Opettaja raivoissaan autoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan autoo näitä aivoissaan. Let's fun! Funky, funky, yeah, yeah. Funky, funky, funky. Nukleotideista meitä läksytetään. Keskeistä on, että ne emäksytetään. Nukleotideista meitä läksytetään. Keskeistä on, että ne emäksytetään. Opettaja lennokkaasti vääntelehtii. Hän emästen pariutumissään telehtii. Opettaja lennokkaasti vääntelehtii. Hän emästen pariutumissään telehtii. Opettaja raivoissaan autoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan autoo näitä aivoissaan. Adeniinilla kuin piikissä lihana. Tymiini on tai urasiili ihana. Adeniinilla kuin piikissä lihana. Tymiini on tai urasiili ihana. Myös guaniinille lihoja piikin jää. Sytosiini sille pariksi kikin jää. Myös guaniinille lihoja piikin jää. Sytosiini
naisille pariksi kikin jää. Säännöillä näillä saat mallinsa veroisen. Kopion geeneistä vain nurin peroisen. Säännöillä näillä saat mallinsa veroisen. Kopion geeneistä vain nurin peroisen. Ei geneettistä tietoansa vakumaan. Käy solu suuremmin vaan RNA-kumaan. Ei geneettistä tietoansa vakumaan. Käy solu suuremmin vaan RNA-kumaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Solut täysin aminohappoläjittä. Voisivat jäädä RNA-siirtäjittä. Solut täysin aminohappoläjittä. Voisivat jäädä RNA-siirtäjittä. Siirtäjä RNA-voimin partioidaan. Aminohappoja, jotka hartioidaan. Siirtäjä RNA-voimin partioidaan. Aminohappoja, jotka hartioidaan. Perustavat kuin eukon kanto-omikaan. Ne toimintansa vaan myös ribosomikaan. Perustavat kuin eukon kanto-omikaan. Ne toimintansa vaan myös ribosomikaan. Avautuu pääsy jatoille, marjatoille. Tarkasti lähetti RNA-matoille. Avautuu pääsy jatoille, marjatoille. Tarkasti lähetti RNA-matoille. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Let's proteiineja tuotetaan tyylikkäästi. Aminoryhmä ja karboksyylikkäästi. Proteiineja tuotetaan tyylikkäästi. Aminoryhmä ja karboksyylikkäästi. Tarvita siihen miehiä ei esiä, että poistuu niiden välistä vesiä. Tarvita siihen miehiä ei esiä, että poistuu niiden välistä vesiä. Aminohapot kytketään näin nauhaksi. Tunneilmapiiri muodostuu lauhaksi. Aminohapot kytketään näin nauhaksi. Tunneilmapiiri muodostuu lauhaksi. Parasta kiitää on siirtäjä ukkojen, pois välttääkseen muodostumista tukkojen. Parasta kiitää on siirtäjä ukkojen, pois välttääkseen muodostumista tukkojen. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Opettaja raivoissaan hautoo näitä aivoissaan. Let's funk! Funky, funky, funky. Funky, funky, funky.
Let's funk. Funky, funky. Yeah.